Tässä on Los Locosin päässä oleva iso talo. Ja tästä lähti hiekat lauantai-aamuna 15. syyskuuta ukkosmyrskyn aikana, kun vettä tuli vähän rankemmin. Sieltä tulee kaupungista laskun toi sadevesiviemäri just tähän. Se levitti tämmöisen joen tästä tuohon mereen. Tämä nyt täytetään sitten taas aikanaan hiekalla ja taas kestää jonkin aikaa. Ja väkeäkin on ihan tarpeeksi tällä rannalla edelleen. Tuolla suunnassa on kaupungin keskusta. No heippa.